MLL mediakasvatustyön kohderyhminä on lapset, nuoret, aikuiset ja ammattilaiset. Uudet mediakasvatuslinjaukset ovat suuntaviivoja meidän työlle. Meidän tulisi paremmin miettiä, että miten me vastataan tuleviin kehitystrendeihin ja esimerkiksi erilaisiin yhteiskunnallisiin muutoksiin, kuten ilmastonmuutos, joka näkyy meidän työssä jo nyt nuorten keskuudessa. Ja omassa työssä puhututtaa muun muassa yhdenvertaisuus, että miten, miten, mä voin omassa työssä huomioida saavutettavuuden, eri kieliryhmät ja erityiset tarpeet. Yhdenvertaisuutta huomioidaan jo nyt meidän työssä, mutta jatkossa meidän pitäisi vielä vahvemmin miettiä sitä jo hanke- ja rahoitussuunnitelmien teossa, että miten yhdenvertaisuuden vastataan meidän, meidän mediakasvatustyöllä. Musta on tärkeää muistaa, että jokainen voi vaikuttaa medialukutaidon kehittämiseen ja parantamiseen Suomessa. Se voi olla pieniä mediakasvatushetkiä oman työn ohessa, testien tekemistä tai ihan sitä arjen kohtaamista, oli se sitten kasvokkain tai verkossa.